Koin tähän mentorointiohjelmaan sen takia, koska mä olen nähnyt sen omien kokemusten kautta, että moni yrittäjä, työnantaja etsii keinoja, millä tavalla saisi enemmän monimuotoisuudesta irti tai miten ylipäätänsä lähtee panostamaan monimuotoisempaan työyhteisöön. Ja koin, että mulla olisi nimenomaan tähän aiheeseen annettavaa. Oikeastaan se, että kun on pitkä kokemus itsellä kansainvälisestä liiketoiminnasta, niin jos sitä pystyy jakamaan muille, niin se niin kuin tuntuu hyvältä täällä. Mielenkiintoista tietoa siis mentoroinnista. Mä oon aina tykännyt auttaa ihmisiä, mutta ei mulla ole semmoista niin kuin, tavallaan teoreettista näkemystä ollut siitä, että minkälaisia työkaluja siellä voisi käyttää. Ja esimerkiksi tämä kysymystekniikka, silleen, että mulla on paha tapa saarnata, niin mä opin kysymään parempia kysymyksiä. Se, että on ollut useampaan otteeseen mentorina ja yksikään mentorointiohjelma ei ole ollut yhtä strukturoitu kuin tämä. Että tässä oli niinku tosi selkeät stepit, mitä jokaisessa stepissä tapahtuu, oli materiaalit, tarjottiin valmennusta, oli tilaisuuksia mentorointiohjelman aikana, että siitä niinku kyllä annan isot pisteet. Oli niinku sessioita, missä käytiin läpi, mitä mentorointi on. Et se avasi itsellekin oikeastaan sitä, että vaikka mäkin olen sparrannut monia liiketoimintajohtajia tai omistajia tai toimitusjohtajia, niin silti jotenkin musta tuntuu, että tässä oli hyvä, että käytiin niitä perusasioita läpi ensiksi ja sitten oli työkaluja. Mä itse koen niin, että hyvässä mentoroinnissa niin sun pitää kuitenkin mennä mukana sen yrittäjän tai yrityksen tilanteen mukaan ja saada siihen niin kuin se vastauksia tai sitä mentorointia. Erittäin tyytyväinen. Tämä on ollut hirvittävän antoisa matka monella tavalla, että täältä on tullut niin roppakaupalla uusia työkaluja, miten sitä kansainvälistä työyhteisöä kehittää, on oppinut sen oman tietoisuuden tasonsa asiasta ja mistä nyt tietää ja mistä vielä pitää hankkia lisää tietoa. Ja sitten tietysti täältä on saanut hyviä ystäviä ja verkostoja, ja tämä on ollut äärimmäisen niin miellyttävä kokemus. Ja tarkoituksena on jatkaa, niin ainakin hakea ensi vuonna sitten niin ohjelman mentoripuolelle. Koska mä vastaan siitä yrityksen isossa kuvassa kasvusta, kulttuurista, kansainvälistymisestä, niin sitten, että on saanut vietyä sitä viestiä sinne organisaatioon niin käytännössä niin ylätasolla, jolloin sitten niin työyhteisö on lähtenyt mukaan pohtimaan näitä asioita ja miten me otetaan niin eri kansallisuuksista tulevia työyhteisön jäseniä niin mukaan meidän kelkkaan. Keskustelin siis aktoreni kanssa, että yksi mun oma tavoite tämän ohjelman kautta oli siis parantaa mun suomen ammattikielikäytö. Ja se on onnistunut aika ok. Mentorina olemisessa on just tämä hienoa, että jos lähtee ihan puhtaalta pöydältä, niin oppii ihan tosi paljon sekä siitä aktorista että itsestä. Koen hyvin merkityksellisenä sekä itselle että yhteisölle että koko Suomelle sen, että me saadaan avattua ovia kasvuun sekä henkilökohtaiseen että yritysten ja yhteiskunnan kasvuun niin tätäkin kautta. No mä suosittelisin kaikille suomalaisille PK-yrityksille, että hakisivat tähän mentorointiohjelmaan ihan sen takia, että Suomi monimuotoistuu, Suomesta tulee kansainvälisempi ja se on vaan fakta, jota ei niin kuin pääse pakoon. Ja jos oikeasti haluaa olla mukana ja haluaa olla edelläkävijä, niin nämä monimuotoisuuskysymykset ja kansainvälisen työvoiman johtamiskysymykset, niin niihin kannattaa viimeistään nyt paneutua. Tämä on tärkeää joka ikiselle, jotka kansainvälisessä työyhteisössä on niin kuin mukana. Täältä saa ihan konkreettisia niin kuin neuvoja, saa konkreettisia työkaluja ja sitten vielä kaiken lisäksi hyvän verkoston, mistä voi aina kysyä sitten lisäapua. Meillä on erittäin paljon niin kuin osaavia suomalaisia kansainvälisesti liiketoiminnassa mukana olleita, joita mä kaikkiin rohkaisen. Tämä tuo niin paljon sulle itsellesi myös sellaista, niin kuin sä opit siltä sun aktorikumppanilta tai yrityskumppanilta, kenelle sä töitä teet. Ja tämä ei oikeastaan aikaa, mitä tämä vie, niin ei sitäkään tarvitse pelätä, ei vie liikaa aikaa, eikä erityisesti tarvitse pelätä sitä tai ajatella, että
onko mulla jotain annettavaa. Mä oon ihan varma, että on.